Me siniset halutaan turvallinen Suomi, jossa kukaan ei jää sivuun. Uskotaan, että jokaiselle nuorelle löytyy se oma paikka, se oma ammatti, se oma opiskelupaikka, jossa on parhaiten yhteiskunnan jäsenenä. Me ollaan laadittu lista 25 toimenpiteestä, joilla syrjäytymistä voidaan ehkäistä. Se oikeastaan alkaa jo heti koulupolun alusta niin, että ihmiset ei jäisi yksin, ei tulisi kiusatuiksi. Me halutaan edistää esimerkiksi oppisopimuskoulutusta väylänä ammattiin silloin, kun koulun penkki ei ole se oma juttu. Sen lisäksi ne nuoret, jotka on jo syrjäytymisvaarassa tai pahimmillaan jo syrjäytyneet, kaikki heidän palvelunsa tulee löytyä yhden luukun takaa, jotta se kaikki energia ei mene siihen oikean paikan etsimiseen. Meidän velvollisuus on sekä yhteiskuntana että yksilöinä pitää toisistamme huolta ja katsoa, että yksikään suomalainen nuori ei syrjäydy.